Nonni, nyt ollaan linjat auki. Tervetuloa kaikille tänne Social Selling Suomi Live-klubille taas torstain kunniaksi. Lyhyesti alkuun, mistä tässä nyt on oikein yleisesti kyse. Sitten päästään hyppäämään meidän tämän päivän aiheen pariin. Eli Social Selling Suomi, meidän missiona on edistää sosiaalisen myynnin innostusta ja osaamista kotimaassa. Ja livet tulee aina kuun ensimmäisenä torstaina iltapäivisin ja aina tallenteet löytyy sitten jälkikäteen, jos ei kerkeä koko pätkää katsoa tai haluaa palata aiheen äärelle, niin YouTubesta ja Spotifysta. Ja tavoitteena meillä on aina täällä sparrata, keskustella, vähän haastatella, mutta rennolla otteella modernin myynnin sekä markkinoinnin aiheista nimenmukaisesti. Ja kannattaa liittyä myös sitten meidän sosiaalisen myynnin ja markkinoinnin yhteisöön, eli Social Selling Suomi LinkedInissä. LinkedIn-ryhmänä löytyy ja myöskin Instagramista löydetään samaisella nimellä. Ja tänä vuonna on tulossa ihan huipputapahtuma tuolla syksyllä 5.9. Social Selling Suomi Forum. Ja nyt on Super Early Bird, niin kuin mä tuohon kuvaan on kirjoittanut Early Bird liput myynnissä. Panelisteista on paljastettu nyt Sami Saarenpää ja Kaisu Korolainen, ja vielä on tulossa huippunimiä meille tapahtumaan puhumaan, joten socialsellingsuomi.fi, sinne kannattaa käydä kurkkimassa ja katsomassa vähän lisäinfoja, sieltä sitten liput taskuun nyt lunastamassa. Ja tänään meillä hosteista löytyy Oona ja Noora. Eli Noora olen minä ja Oona sieltä vilkuttaa ja Matti on tänään pois, mutta yleensä myöskin sitten meidän klubeilla mukana. Ja vielä lyhyet käytännön ohjeet ennen kuin mä annan Oonan puhua. Tämä on se hetki, kun mä kerkeen vielä sanoa ennen kuin Oona valtaa stagein, niin osallistu chattiin. Eli siellä pystyy keskustelemaan, kysymään. Oona siellä meillä moderoi tällä hetkellä, eli sieltä nostelee sitten myöskin meidän keskusteluihin mukaan kysymyksiä, ja tallenteet tosiaan sitten jälkikäteen siellä Social Selling Suomi-tilin takaa löytyy. Ja jos haluatte somettaa, niin #SocialSellingSuomi. Koittakaa ottaa semmoinen edustava kuva, ettei ole ihan tärähtäneinä sitten screenshoteissa siellä. Niitä nimittäin löytyy usein. Mutta ehdottomasti somettakaa. Jatketaan keskustelua tämän jälkeen ja tänään mielenkiintoisen aiheen parissa. Haluatko Oona kertoa, että kuka meillä täällä oikein on isommassa ruudussa? Kyllä. Ja minä en todellakaan ole tämän päivän stara, enkä tämän klubin stara, vaan se on aina tuo isompi kännykkäkuva tuossa vieressä. Tämä meidän päivän tähti tänään on kunnianhimoinen talous- ja liiketoimintaosaaja, jolle myynti, kasvu ja asiakkaiden auttaminen on tosi lähellä sydäntä. Meidän päivän tähti on Greenstepillä Head of Sales roolissa asiakasvastaavana, ja te Greenstepillä haluatte olla suunnannäyttäjiä niin konsulttipalveluissa kuin teknologian, taloushallintoon liittyvän teknologian kehittämisessä. Sulla taitaa olla 17 vuoden kokemus tilintarkastuksesta, ja sen lisäksi, mitä töissä erittäin menestyksellisesti teet suurella intohimolla, olet myös äiti ja rakastat vapaa-ajalla treenata hyvin erilaisissa lajeissa. Me ollaan tosi onnellisia, että sinä juuri tulet tänään meille kertomaan sun tarinaa ja jakaa vinkkejä kuulijoille siitä, miten henkilöstä saadaan asiantuntijabrändi ja miten omalla viestillä LinkedInissä voi vaikuttaa. Lämpimästi tervetuloa, Paula Roima. Oi, kiitos. Ihanaa olla täällä. Mahtavaa. Mä haluan kysyä ekan kysymyksen. Ihan pakko. Paula, miksi sä oot alkanut somettamaan työajalla? No, kyllähän siitä tuli sellainen vähän velvoittava tunne, kun se taisi olla vuosi 2017, niin mä olin Jarkko Sjömanin tällaisessa henkilöbrändäyskoulutuksessa, joka oli suunnattu tilintarkastajille. Ja tilintarkastajia ei silloin näkynyt todellakaan somessa, ei varmaan ensimmäistäkään kappaletta. Ja sen sitten koulutuksen päätteeksi niin mä tein vapisevin sormin ensimmäisen linkkaripostauksen. Se aihe taisi olla, että olin tällaisessa koulutuksessa ja nyt teen tämän postauksen. Ja siitä se sitten niin kuin lähti ja on jatkunut nämä kaikki vuodet sen jälkeenkin. Se lähti tästä näin. Pakko olla ajan hermoilla.
Kuulostaa aika tyypilliseltä, Noora voi varmaan komppaa, aika tyypilliseltä tavalta aloittaa linkkariura. Todellakin. Postmappi pelottaa hirveästi, mutta sitten kun joku viittii vähän puskea persuksille ja ehkä opettaa miten sitä käytetään, niin sitten eka postaus on se, että hei, mä oon nyt täällä. Just näin, ja siis niin kun, meillä on kuitenkin ollut Facebook jo vuosikausia, en tiedä kuinka monta kymmentä vuotta, mutta pointti on vaan se, että tällainen ammatillinen viestintä, niin kuinka paljon se nyt sit oikeasti nostaa rimaa. Tai kyllähän se nostaa, mutta samantyyppistä, mutta vielä sillä tavalla, että se on aidosti hyödyllistä ihmisille, jos miettii omaa uraa ja tulevia työkavereita ja työnantajaakin ja asiakkaita, kaikkia niitä kontakteja siellä, mitkä sitä viestintää on näkemässä, niin mielettömät hyödyt, sanoisin. Todellakin. Miten sitten, kun sä lähit tavallaan ottamaan niitä ensimmäisiä askeleita, niin mitä kaikkea siihen tavallaan lyhyesti matkan varrelle, miten sä oot nyt tässä? Mitä kaikkea on tavallaan tullut tehtyä ja mikä johti siihen, että se palo syttyi sit siellä ja miten sä aloit viemään sitä eteenpäin? Niin, mulla ei varmaan ollut mitään kunnianhimoista suunnitelmaa, vaan mä tykästyin ehkä siihen, että voi jakaa niitä asioita, mistä itse tietää jonkin verran niin muille ja sitten saa siihen niin responssia, että ihmiset tykkää ja kommentoi ja sitten kun alkoi näkeä niitä hyötyjä, mä olin siis silloin olin yrittäjä, niin yrittäjänä siitä oli tosi paljon hyötyä tietenkin, mutta ne hyödyt on niin laaja-alaiset ja se inspiroi niin kuin jatkamaan. Et kun pääsee vauhtiin ja tavallaan ei olekaan enää siellä epämukavuusalueella, vaan se onkin jotain kivaa ja luontevaa, niin sitten sitä tulee niin kuin vähän osa sitä arkea sitten on tapahtunut tosi paljon hienoja asioita, että on kyllä väittäisin, että vauhdittaa uralla etenemistä, voi saada kiitosta työnantajalta, ehkä saa sellaiset potentiaaliset hyvät tyypit kiinnostumaan siitä työpaikasta, missä on töissä ja myös mielenkiintoisia niin kuin bisnesmahdollisuuksia, kaikenlaista. Ne hyödyt on moninaisia, niitä ei voi laittaa sinne tavoitteeseen, että nyt saan näin monta kauppaa tai nyt onnistun tässä asiassa, mutta pointti on vaan se, että ne siis sieltä tulee niin positiivisia yllätyksiä, jos jaksaa tehdä enemmänkin kuin kerran vuodessa, että näkyy siis siellä ja vähän panostaa siihen, niin ihan varmasti tulee hyötyä pitkällä aikavälillä. Saanko mä kysyä, Paula, siitä alkuvaiheesta, kun ennen tätä, kun olet nyt ollut myyntijohtajana Greenstepillä, niin silloin kun sä tavallaan starttasit sitä sisällön luomista LinkedInissä, ja sulle sanoit äsken, että se ei ollut tavoitteellista, että sä enemmänkin halusit vähän niin kuin itse dokumentoida omaa osaamista, herättää keskustelua ja viestiä. Mutta mitä muuta sä teit LinkedInissä, koska se kuitenkin se postnapin painaminen on vaan niinku yksi tavallaan tämmöinen asia-elementti, mitä voidaan tehdä. Miten muuten sä oot hyödyntänyt LinkedInia nyt näiden vuosien aikana ennen Greenstepia? No kyllä se on tietenkin siis sen lisäksi, että tekee omaa osaamista niin kuin tunnetuksia ja auttaa ihmisiä ehkä niissä pohdinnoissa, mitä niillä on, mutta ne ei sitten pysty ehkä kenenkään kanssa coachailemaan, niin kyllä sit mä oon myös ajatellut sitä niin kuin työnantajaa aina, että sitä työnantajan tietoisuuden lisäämistä, mutta kyllä nyt sitten, siis onhan mä aina verkostoitunut mun asiakkaiden kanssa ja tuttujen kanssa, mutta siinä mä oon mennyt ihan eri levelillä nyt sitten ihan viime aikoina, koska nyt sitten niin kuin se on jo ihan omalla tasolla, että mä näen sen niin kuin linkkarin äärimmäisen kätevänä viestintäkanavana myös päättäjien kanssa, että se ei ole pelkästään sitä, että minäpä nyt tässä postaan jotain, vaan että se on niin kuin helppo chattikanava ihmisille ja tosi sellainen luonteva ja niin kuin, kiva työväline ylipäätänsä. Ja tietenkin myös se, että pysyisi ajan tasalla, mitä muut tekee, mitä maailmalla tapahtuu, että ihan hirveästi on niitä käyttötapoja ja panostan verkostoitumiseen tosi paljon nykyään.
Ymmärsitkö se verkostoitumisen hyödyn vasta siinä vaiheessa, kun sä tavallaan sieltä tilintarkastaja asiantuntijan roolista siirryit niin kuin myynnilliseen rooliin? Et tuliko sinulla joku oivallus siitä, että nyt on niin kuin pakko verkostoitua asiakasyritysten eri päätöksentekijöiden ja sidosryhmien kanssa, vai mitä sinulla tapahtui siinä, kun sinulla tavallaan syttyi se lamppu tuohon? Joo, ehkä se oli just enemmänkin just sitä, että kun oli asiantuntija ja tilintarkastaja, niin tavallaan se, että mä ylläpidän sitä luottamusta ja kiinnostavuutta niin kuin nykyasiakkaiden, potentiaalisten asiakkaiden suuntaan, mutta nyt mä myöskin haluan löytää niitä uusia kumppaneita vahvemmin, ja itse asiassa tosi paljon puuttuu päättäjien yhteystietoja nettisivulta. Ne on haluttu pitää salassa tai ei löydy mistään vainusta tai mitä ikinä tietolähdettä käyttää, niin linkkari on sitten kuitenkin ihan törkeän hyvä tietolähde. Ja tietenkin myös kaikki kontaktit ihmisten välillä ja niiden aikaisemman työhistorian ja mielenkiinnon kohteet. Että siis se on, linkkarissa voisi käyttää vaikka monia tunteja päivässä inspiroituen asiakkaista tai mitä maailmalla tapahtuu. Toi on just toi verkoston tavallaan kasaaminen siihen, että mitä kaikkea sieltä löytyy. Mä muistan silloin, kun itse aloitti juurikin niin kuin myynnin uraa ja sieltä kaivaa sitä, että kenen kanssa nyt alkaa verkostoitua, niin se oli ihan äärimmäisen tärkeää, että sinne omaan verkostoon sai kasattua just niitä oikeita päättäjiä, että saa tavallaan myös sitä viestiä sit vietyy sinne eteenpäin niille henkilöille, kenelle sen haluaa tavallaan saada näkyville, mutta myöskin sitten tietysti mitä isompi verkosto, sitä helpommin sitä omaa sanomaa on sitten tavallaan saatua perille, saada vietyä perille, niin toi on kyllä just se, että se verkoston kasvu. Miten sä koit, että itse silloin alussa, kun sä aloit sitä tekemään, tavallaan postaamaan enemmän, niin verkostoidut sä strategisesti tiettyjen henkilöiden kanssa vai oliko se enemmän semmoista, että kaikki on kiva saada mukaan matkaa? Joo, ei varmaan ollut kovinkaan strategista se verkostoituminen silloin ja on tullut siis alihyödynnettyä suoraan sanoen linkkarin toiminnallisuuksia ja mahdollisuuksia, että mä sanoisin, että suurin hyöty silloin, kun oli asiantuntija, niin oli se, että sä pystyt erottautumaan niin hyvin muista tekijöistä ja saat aidosti kiitosta ja arvostusta, koska se henkilökohtainen viestintä, niin se vaan paljon paremmin resonoi kuin sieltä yrityksen sometililtä lähtevä tosi kova hyvä sisältö sekin, mutta ne ei ole niin kuin joko tai valintoja, vaan sekä että. Ja me kaikki tiedetään, että tänä päivänä ihmiset ei enää jaksa kuluttaa mainoksia, eikä ne pysähdy mainoksien edessä. Et mitä enemmän se haisee tai maistuu tai näyttää suoralta mainonnalta, niin se vähemmän me sitten tänä päivänä kulutetaan. Ja tietyllä tavalla mä myös näen sen niin, että koko työelämä ja liike-elämä, kaikki on siirtynyt verkkoon, niin se on jopa meidän niin kuin vastuu viestiä henkilökohtaisesti siellä. Ja eikä se ole vain myynnin juttu, vaan niin kuin oli se rooli mikä tahansa, niin pelkästään LinkedIn-profiili on digitaalinen käyntikortti ja kaikkien meidän kannattaa vahvistaa omaa ammatillista niin kuin verkostopankkia siellä. Ja sitä kun sä lähdit silloin tekemään niin kuin entisellä työnantajalla, mä seurasin sua aktiivisesti silloin ja olin ihan, että vau, että tosi rohkeita näkemyksiä. Sä oot ollut aina rohkea mun mielestä kertoa sun mielipiteitä ääneen ja sä oot ainakin mun silmissä näyttäytynyt sellaisena asiantuntijana, joka ottaa niin kuin kantaa ja jakaa uutta tietoa, jopa niin kuin sä oot ollut taklaamassa tietynlaisia väärinymmärryksiä ja niin kuin opettamassa sitä sun omaa verkostoa. Ja siitä niin kuin tosi korkea hatunnosto, mitä sä asiantuntijana siinä teit. Ja pitkällä tähtäimellä, kun sua seurasin, niin mä näin siitä pikkuhiljaa alkoi tulla sellaisiakin postauksia, että sä olit puhujakeikoilla ja muuta, niin tuliko nämä puhujakeikkahyödyt ja se työnantaja-arvostus, niin sitten just on sun sosiaalisen, digitaalisen jalanjäljen kautta? Joo, siis ei varmaan voi taloudellisia hyötyjä laskeakaan, koska mihin laittaa sitten rajan, mutta kyllähän siinä sellainen riski on, että työtarjouksia tulee tai tosiaan urakehitys on erilaista, mutta joo, sitten näitä keikkoja totta kai on tullut ja olen kirjoittanut Tilisanomiin monia artikkeleita ja päässyt lavoille esiintyä. En usko, että mitään noista olisi tapahtunut ilman sitä, että olisi jakanut sitä näkemystä, mitä on. Ja sitten itse asiassa monet näistä keikoista, niin
ne ei ole liittynyt mitenkään sellaisiin aiheisiin, mistä mä olisin edes puhunut, vaan sitten tavallaan on ajateltu, että no, Paula osaa varmaan tästäkin puhua, niin sitten no, minäpä nyt tässä sitten perehdytään ja koulutaan tästä, että sitten päässyt vähän itseänsäkin haastamaan, mutta hyvällä tavalla. Joo, ihan mielettömiä juttuja on seurannut siitä, että on ollut aktiivinen ja joo, ei voi koskaan tietää. Miten silloin kun sä aloit sit tavallaan viestimään enemmän, niin miten paljon sä hyödynsit sit just sitä niin kun sun tilintarkastus tavallaan asiantuntijatietoa niissä sisällöissä, että miten sä aloit määrittele sitä, että mistä kaikesta sä alat sit puhumaan, totta kai pikkuhiljaa se kaikki rohkeus ja sisältö sinne lisääntyi, mutta sitten siinä alkuvaiheessa, että mikä sai sen tavallaan, miten sä määrittelit sen, että mistä sä nyt alat viestimään? Vai tuliko se vaan luonnostaan? Se tulee luonnostaan, joo. Siis mulla on hirveä kirjoituskammo, siis pitkien tekstien kirjoittaminen. En usko. Joo, mulla on puhelinkammokin, mutta kirjoituskammo on vähintään yhtä iso. Eli ei ole niinku yhtään luontevaa mulle sinänsä tuottaa tekstiä, mutta siinäpä tuo niinku linkkari onkin niin inhimillinen, kun se tarvitsee tuottaa sen verran vähän ja siellä on ne merkkimäärät, että jopa pitää vähän niinku karsia, mutta kyllä on ihan niinku arkipäivisiä ollut ne aiheet, mitä mä oon niinku lähtenyt siellä työstämään, että jotain keskusteluja johdon kanssa, jotain tyypillisiä haasteita, ongelmia jossain prosesseissa tai taloushallinnossa, joku tuore koulutus, missä mä oon just käynyt ja saanut vähän insightia siitä, mitä tapahtuu tulevaisuudessa, jotain trendejä. Sitten bisneskirjallisuutta luen tietenkin paljon, niin sieltä voi ammentaa. Ne on ihan siis tosi arkisia juttuja, että en mä ole joutunut alkaa nyt jotain niin kuin lukemaan ja nyt minä teen tästä tekstin, vaan ne on sitten tullut niin kuin vähän mindfulness-pohjalta tuolta noin ja aika silleen ad hocinakin, että nythän mä teen tietenkin sitä jonkin verrankin, että mä ajastan mun postauksia, että ennen vanhaa vaan laittoin tuuppasin menee silloin, kun tuntui siltä. Mutta nyt se on enemmän se, että jos minulla tulee inspiraatio sunnuntaina kello 15, niin mä saatan jopa ajastaa sen sitten maanantaille kello 9, että vähän sitten pelisilmääkin milloin laittaa, mutta ei mulla ole siis ei ole mitään tavallaan rimaa tai kynnystä. Totta kai ajankäyttö on yksi juttu, mutta sitten taas mä en yhtään usko siihen, että etteikö ihmisillä olisi aikaa välillä kirjoittaa jotain, mistä se osaa, niin hyvinkin tehokkaasti. Jos alkaa hioa jotain upeita sisältöä, niin joo, kyllä saat laitettua postaukseen puoli tuntia, tunninkin, mutta jos sä kirjoitat jostain, mikä on sulle tuttu ja minkä sä osaat, niin kyllä se tulee jopa parissa minuutista, että sen kun vaan läiskäsen menee, mutta totta kai pitää miettiä vähän yrityssalaisuuksia ja sellaista niin kuin hyviä käytänteitä, että jos on hermostunut jostain, niin ei nyt ehkä sillä hermostuksen hetkellä ala jotain postaamaan, että sillä tavalla on aina hyvä miettiä, että niin kuin mitä sinne maailmalle laittaa, mutta kuitenkin, että eikö joka ikisessä työssä ihan loputtomasti aiheita, niin kuin mistä muutkin haluaisi kuulla, ja on se putkimies tai sairaanhoitaja tai lääkäri tai tilintarkastaja, niin on paljon sellaisia ihmisiä, joita kiinnostaisi kuulla, mitä tapahtuu, niin kuin, mitä se on se työ ja näin, että ei siinä ole minkään sortin niin kuin rajoitteita. Että, kyllä. Ja siis mä haluan, tämä oli niin ihana puheenvuoro sulta, että mä haluan nostaa tästä pari asiaa. Ihan eka juttu, mitä me huomataan valmennuksissa vaikka, että miksi asiantuntijat eivät viesti, niin sitä ajatellaan juurikin niin, että sen tulisi olla jotain hirveän uutta, mullistavaa. Ajatellaan, että onko mulla mitään uutta tai uniikkia sanottavaa. Ja ei osata ajatella sitä, että hetkonen, mä teen joka päivä mun työssä sellaisia asioita ja ratkaisen sellaisia ongelmia ja oivallan asioita ja näen tietoa ja kerään sitä, mitä mä voin dokumentoida sinne LinkedIn-postauksen muotoon. Että oli niin ihanaa, että sä nostit ton, koska yksi este sille, että ei tehdä, on se, että tätä ajatellaan liian vaikeana, ja toinen on sitten just toi aika, että kaikkihan aina sanoo, että ei mulla ole aikaa somettaa, ja myyntijohtajat sanoo, että minä en laita myyjiä somettamaan, että ne ei ole mitään sisällöntuottajia, ja asiantuntijat miettivät, että hei, mulla on muutenkin niin paljon ongelmia ratkaistavana, että ne todellakaan ala niin tekee sisältöä.
Niin se on fakta, että kun sä et tee siitä itsellesi liian vaikeaa, etkä niinku ylihinkkaa sitä sisältöä, niin se on oikeasti tosi helppoa. Mutta totta kai ei kaikki synny niinku sisällöntuottaja lusikkasuussa. Toisaalta sitten se, mitä sä sanoit semmoisesta niinku vapaudesta viestiä, että aika monessa yrityksessä on ehkä vähän niinku liikaakin semmoista vanhaa, mikä on legacy suomeksi, legacy siitä, niin, että jotain on niinku kielletty tai on tullut näpeille, ja sitten ei uskalle puhua mitään. Se on tietysti jo vähän isompi ongelma sit, kuin vaan se, että sometetaanko vai ei. Mutta tämmöisiä asioita me ollaan esimerkiksi tosi paljon jouduttu taklaamaan, niin toi oli aivan ihanasti sanottu, Paula, että miten sä oot lähtenyt tekemään. Ehkä yksi, mitä mä mietin, kun mä sanoin siitä, että sä oot ollut rohkea kertoa mielipiteitä ja rohkea kertoa näkemyksiä ja tuonut tavallaan sitä uutta tietoa, niin onko sä koskaan törmännyt sellaiseen tilanteeseen, että sulle olisi tullut näpeille? Ja jos on, niin miksi ja kuoliko siihen joku, oliko se vakavaa? Joo, eipä juuri ole tullut näpeille. Mun mielestä linkkarissa niin varsinkin ihmiset on ihan fiksuja, että kommentit on fiksuja ja pääsääntöisesti superpositiivisia ja hyviä, niin ei sillä tavalla, toki silloin tilintarkastajana, kun se nyt oli sellainen ammatti, missä tavallaan on tietyt eettiset ja lakivaatimukset ja vaikka mitä, ja piti miettiä vähän, että niin kuin mitä kertoo. Ja se on aina ihan selvääkin, että mitä nimiä ja tällaisia firmoja tai ihmisiä ei voi paljastaa ilman lupaa. Ja tosiaan pitää suojella yksityisyyttä ja miettiä, että miten asioista kertoo. Että en mä tiedä, ihan se, mun mielestä perushyvillä käytöstavoilla pääsee aika pitkälle, että en mä näe mitään hirveitä riskejä. Että jos vaan toimii, kuten toimisi muutenkin työelämässä, niin se on ihan hyvä. Maalaisjärki. Maalaisjärki, joo. Se on ainakin se, miksi mä itse linkkarista tykkään tosi paljon, että se ei mene siihen tavallaan X:n, eli Twitterin meininkiin, että siellä ollaan oikeasti kaikki niin kuin harvemmin törmään mihinkään epäasialliseen käytökseen. En muista ikinä, että olisin törmännyt johonkin, että kommenteissa olisi esimerkiksi postaukseen negatiivisessa mielessä otettu kantaa tai muuta, että niin kuin yleisesti ottaen siellä ihmiset kyllä osaa käyttäytyä ja osaa lukea myöskin sit vähän rivien välistä, jos lähtee siellä enemmän ottamaan kantaa johonkin, että ei lähdetä silleen negaation kautta hakemaan niitä. Mutta tuohon pakko vielä sanoa tuohon asiantuntija-sisällöntuotantokulmaan, että mä ainakin olen valmennuksissa huomannut paljon, että asiantuntijat silleen, että no kyllä mä nyt selaan sitä linkkaria, mutta kun ei siellä ole mulle mitään mielenkiintoista. Ja se on tavallaan semmoinen, että tavallaan missä mulla nousee heti, että no pitäisikö sun tuottaa sinne jotain mielenkiintoista, että kun sä selaat sitä kuitenkin. Ja todennäköisesti, kun asiantuntijana, esimerkiksi tilintarkastajana, sä käytät jo aikaa siihen linkkarin selaamiseen, niin siellä on muitakin tilintarkastajia, jotka käyttää sitä aikaa siihen selaamiseen. Niin silloin, kun tavallaan siis sitä omasta asiantuntijuudesta alkaa tuottaa sitä sisältöä, niin se kohderyhmä siellä löytyy hyvin todennäköisesti myös, joka kaipaisi siitä sun asiantuntijuudesta. Niin tuliko semmoinen fiilis, että silloin, kun sä aloit itse tilintarkastajana, jotka ei niin näkyvästi kuitenkaan isona ryhmänä ole siellä, että tuliko silleen, että kiitos, kun puhut meidän äänellä tyyppistä kommenttia sieltä, että tavallaan niin kun sait nostettua kuitenkin alaa siellä ylöspäin tietoisuuteen. Joo, tilintarkastus ei todellakaan mikään mediaseksikäs ammatti, ei varmaan ikinä tulekaan sitä olemaan, vaikka mitä tekisi. Mutta joo, siis Suomen tilintarkastajat jopa palkitsi mun tuosta sometyöstä, että mä sain sellaisen tunnustuksen siitä sitten. Ja sitten neillä niin kun hyvin paljon on tehnyt ammatin eteen, että sitten on tullut paljon muitakin ihmisiä sinne ja jonkun pitää vaan, tai joidenkin pitää murtaa se jää ja tehdä sitä normaalia ja tälleen näin, että joka ikistä ammattia tarvitaan niin kuin esille, koska miten muuten se niin kuin tietoisuus levisi ja asiat muuttuisi, että sitä jotenkin kaipaisi, varsinkin tällaisia, meilläkin on Suomessa ammatteja, joissa vähän kärsitään hätää tällä hetkellä, niin kertokaa, minkälaista se työ on ja minkälaista muutosta pitäisi saada aikaiseksi. Ja niin kun monella tapaa siis linkkari voi käyttää niin kuin ammatin arvostuksen lisäämiseen ja muutosten niin kuin ajamiseen. Että siinä on niin uskomattomia niin kuin vaikutusmahdollisuuksia.
Kyllä. Toi oli ihan superhyvä toi, että oman ammatin arvostuksen nostamiseen. Ja mun mielestä se, mitä sä oot tehnyt, että sä et ole vaan viestinyt vaan omasta osaamisesta tai vaan jakanut firmauutisia, vaan sä oot oikeasti vaikuttanut koko toimialaan ja toimialan keskusteluihin ja nimenomaan tuonut sitä tilintarkastajan roolia ja sitä asiantuntijuutta esiin. Ja se on oikeasti, Paula, hatunnoston paikka. Voi vitsi, mä oon susta ylpeä. Ja nyt meillä on täällä chatissa kysymys, niin mä tämän täältä nostan, koska aika rientää. Tämä ei suoraan liity viestintään nyt, mutta tämä on hyvä kysymys, koska sinä olet, Paula, tällä hetkellä myyntijohtajan roolissa ja mä tiedän, että sä raivaat modernia myyntiä. Niin Juha kyselee, että tässä nyt lukee onko teillä, että ehkä tämä kysymys on meille kaikille, kiitos Juha, LinkedIn Sales Navigator käytössä, jos on, niin hyvät ja huonot puolet. Saat, Paula, ekana vastata. No valitettavasti ei ole käytössä, mutta ilman muuta tulossa käyttöön, että pilotoidaan sitten. Että keskusteluja ja ollaan tutustuttu ja että pitää niinku tehostaa kaikilla tavoin tätä tekemistä, että mä itse, jos mä olisin myyntijohtaja. Mutta tähän pisteeseen on pärjännyt kuitenkin myös tekemisessä ilman Sales Navigatoria. Joo, mutta olen pärjännyt, mutta olen tosiaan tuore ammatinvaihtaja tai kohtuullisen tuore ammatinvaihtaja tai miten sä sanotaan, jos joulukuussa on päätynyt tähän nykyiseen rooliin, niin tässä pari kuukautta ihmetelty, mutta nyt mindsetti on ihan kääntynyt eri tavalla tiettyihin työkaluihin ja just liittyen tähän niin kuin verkostoitumiseenkin mä teen sitä nyt ihan eri dynamiikalla kuin ennen ja olen laittanut siinä aika kunnianhimoisia tavoitteita, 5000 niin kuin ihmisten, tai ainakin haluan nyt saada alkuun verkosta, nyt taitaa olla joku reilu 3000. Nyt mä oon aika pimeä tyyppi, mun täytyy varmaan vähän siirtyä. Se on se auringonvalo, kun se liikkuu. Hei, mä voisin sen verran tuosta Juhalle vastaa, että se, että on kuinka paljon siitä LinkedIn Sales Navigatorista saa hyötyä tai ei, riippuu tosi paljon omasta roolista ja tavoitteesta. Jos tavoite on verkostoitua ja viestiä LinkedInissä, et tarvitse LinkedIn Sales Navigatoria, mutta jos sä oot vaikka kasvattamassa ja hoivaamassa asiakkuuksia tai teet uusasiakashankintaa, niin silloin se alkaa maksaa tosi nopeasti takaisin, varsinkin jos se integroidaan sinne CRM-järjestelmään. Mutta jos tämä ei ole linkkari-koulutus, niin mä hiljennyn. Kyllä, kertoo sitten lisää koulutuksessa. Joo, kyllä. Mä oon tulossa mukaan siihen sitten. Hei, täällä on Aino tehnyt ihanan kommentin, että ihmisiä kiinnostaa tarinat ja töistä tulee paljon hyviä tarinoita. Niistä joristaan pöydässä tai kotiin tullessa. Näistä vaan postausta kehiin. Ihan siis tärkeä hyvä vinkki. Just näin, että ei niin tehdä vaikeeta. Joo, siis ajatella, eilenkin meillä on Greenstepillä niin tällainen Pet Corner-huone, eli voi tulla lemmikkiinsä kanssa töihin, niin mulla on sitten niin kuin tällaiseen kuvamateriaaliin niin enemmän tuo Instagram käytössä, mutta hyviä kuvia tulee otettua, mitä sitten ehkä linkkarissakin voi käyttää, mutta sitten totta kai mä iloitsen sitten siellä mun IG-tarinoissa, että mä olin siellä eilen vähän pulssia laskemassa, kun kollegani oli siellä koiransa kanssa, niin kävin silittelemään ja siitä sitten kuvani sellaisia hyvän mielen juttuja. Ja täytyy sanoa, että meillä on tosi kova imu meidän firmassa. Hakijoita on paljon ja mä väitän, että meidän superaktiiviset asiantuntijat, jotka tuolla linkkarissa näkyy ja kuuluu sen lisäksi, että meillä on todella aktiivinen markkinointijengi, niin on siihen osa syyllinen, että me saadaan niin hyviä hakemuksia koko ajan ja pystytään kasvaa supertyyppien avulla, että tuollainen iloitseminen siitä arjesta niin tekee näkyväksi sitä, että mitä siellä se kulttuuri yrityksessä on, ei pelkästään sitä, että meillä on näitä ja näitä palveluita, että kannattaa iloita julkisesti. Voisiko tässä niin kuin alleviivata, että verkostoitumalla ja viestimällä LinkedInissä tulet säästämään rekrytointikustannuksissa? Siis ihan merkittävästi, koska sitten vaan tavallaan verkostojen kautta löytyy ne hyvät tyypit, että ei tarvitse laittaa hakua auki, vaan verkostojen kautta tulee hyvät tyypit ja pystytään niin kuin, sanotaan näin, niin kuin luomaan ihan uusia bisnesmahdollisuuksia
edes niin kuin ennen kuin tiedetään, että sitä maasta olematta, kun tapaa vaan sen hyvän tyypin, jolla on niin kuin just niin kuin hyvä skillsetti ja persona ja näin, niin ai että se on kyllä makea, että me ollaan saatu niin hyviä tyyppejä meille sen takia, että he ovat kiinnostuneet niin kuin meidän firmasta ihan sen takia, että me ollaan aika läpinäkyviä tuolla somessa. Mutta niin pitää ollakin, koska sekä asiakkaat että työnhakijat, ne tänä päivänä odottaa niitä virtuaalisia kädenpuristuksia ja niitä tavallaan sitä tietoa ja niitä ihmisten niitä tarinoita jo siellä verkossa. Et jos sä ajattelet asiakasta, joka hakee tietoa ostoprosessissa tai asiantuntijaa, joka ehkä alkaa etsiä uutta duunia, niin kaikkihan me ihan ensimmäiseksi tullaan sitten sinne linkkariin. Me halutaan nähdä, kenenkaan me tullaan tekemään töitä, me halutaan nähdä, millaisia ne johtajat on, me halutaan nähdä, me ollaan niin kuin Ulla Taalasmaita, me halutaan nähdä sinne verhojen taakse, että minkälainen meininki tuolla on. Että se tavallaan se yhden postauksen voima, se vaikutus ei ole vaan se, että sä generoit liidejä, vaan oikeasti sä pystyt osumaan aika moneen eri sidosryhmään. Joo, ja siis jos niin kuin yritys panostaa niin kuin kaikkeensa hyvä yrityskulttuuri ja siihen, että on hyvä pöhinä, niin miksi pitäisi sitten sen suurena salaisuutena niin kuin muulta kansalta, että se on niin kuin just sitä, että tehdään näkyväksi sitä yritysarkea ja niitä arvoja ja suuntaa ja tyyppejä, mitä siellä on, että varmaan jokainen allekirjoittaa sen, että ne haluaa olla sellaisessa firmassa, jossa on tosi kiva olla töissä ja kollegat on hyviä tyyppejä ja arvot on kunnossa, niin tolleen pystyy vähän screenata sitä, että olisiko toi firma niin kuin hakemisen arvoinen, että hakuilmoitus sisältää jotain ja näin, mutta kyllä mä tekisin aika hyvät taustatyöt somessa, kun lähtisin hakemaan jotain työpaikkaa. Kyllä. Ja sitten jos miettii, niin sano vaan Ona. Ei, jatka vaan. Niin, että jos miettii tavallaan myynnillisessä mielessä, että esimerkiksi eilen menin itse tapaamiseen ja kävin katsomassa sitten ennen sitä totta kai profiilia, ja siellä oli siis ensin postauksia, olin seurannut pitkään, tiesin vähän sitä kautta, että mikä tyyppi on kyseessä, mutta sitten vielä kun kävin sitä digitaalista käyntikorttia läpi, niin suositteluosio, missä oli nostettu tätä henkilöä erilaisilla suositteluilla, niin mulla tuli siis niin lämmin ja hyvä fiilis tästä ihmisestä ennen kuin mä olin edes siinä tapaamisessa. Ja se oli ihan mahtava tavallaan huomata, että miten niin itsessä, totta kai aina ennen tapaamista, vaikka niitä on käynyt tuhansia, niin jännittää tietyllä lailla. On vähän semmoinen, aina kun tapaa ensimmäistä kertaa, niin vähän miettii, että okei, millä energialla mä lähden tähän tapaamiseen, miten mä lähden viemään tätä eteenpäin. Mä kävin lukea sen henkilön sivuilta niitä suositteluita, miten muut ihmiset puhuu tästä henkilöstä, niin mä olin ihan se, että vitsit, meille tulee varmaan ihan sairaan kiva tapaaminen. Ja tavallaan pystyi lähteä viemään sitten itseäkin eri tavalla, kun oli semmoinen tietynlainen kuva sitten sieltä toiselta puolelta, joka vahvistui sen ensimmäisen 5 minuutin aikana vielä vahvemmaksi, että jes, tämä on semmoinen tyyppi, miten hän viestii ja miten ihmiset hänestä puhuu. Joten sillä on ihan tosi iso merkitys, mitä niin sieltä löytyy sieltä toisesta päästä tälleen niin kuin myynnillisessä mielessä ehdottomasti myös. Niin, toi on ehkä... Sori. Niin, mä olisin vaan jatkanut tuohon noin, että siis sama juttu, että mä teen kylmäkontaktointia, toki sitten on jo niin kuin verkostojakin, mutta jotenkin sen oman työn kannalta ja siis se, että innostuu ja sitoutuu siihen firmaan ja ihmiseen, mitä tapaa ja näin, niin onhan sen omankin motivaation kannalta ihan hirveän merkittävää, että sulla tulee joku sellainen tuntuma, että mihin sä oot niin kuin menossa. Et joo, kyllä itse kanssa yritän tehdä tätä taustatyötä ja se sitten antaa poweria siihen omaan niin kuin verkostoitumiseen ja niin kuin kontaktointiin, että inspiroituu kanssa niistä potentiaalisista yhteistyökumppaneista. Kyllä. Mä en tiedä, onko se Paula kerännyt mun kirjassa Kasvua somesta vielä sille sivulle, missä mä puhun tästä samankaltaisuusteoriasta. Eli miten sosiaalinen media jopa epäsuoralla tavalla vaikuttaa meihin niin, että me aletaan kokea, että joku ihminen tuntuu tutulta. Ja me tavallaan, niin kuin meille syntyy semmoinen luottamussuhde jo ennen kuin me ollaan edes tutustuttu oikeasti. Ja sitten kun se alkaa olla niin vahva, että se sama henkilö, joka tuntuu niin kuin tutulta, tuntuu hyvältä tyypiltä, niin sitten se alkaa tuntua vielä siltä, että hei, toi tietää, mistä toi puhuu. Ja tästä kun päästään siihen, että toi tuntuu hyvältä tyypiltä, joka tietää, mistä puhuu, ja kolmantena,
hei, toi ja ton edustama yritys pystyisi juuri meitä auttamaan ja pystyisi niin kuin juuri meille toimittaa arvoa ja hyötyä, niin sitten me päästään mun mielestä niin kuin kohti sitä myynnillistä hyötyä ja sitä, että sä et ole enää vaan joku henkilö siellä linkkarissa, vaan itse asiassa alkaa muodostumaan se asiantuntijabrändi. Kyllä, joo. Mä oon Oona lukenut sen koko kirjan ja se on nyt sitten muilla meidän myynnin ihmisillä tuolla sitten luettavana meidän toimistolla. Ja toi oli musta tosi tärkeä pointti. Me halutaan samaistua niihin ihmisiin, joiden kanssa me tehdään työtä. Me halutaan, että tavallaan meidät nähdään ja huomataan ja meitä ymmärretään, niin kaikki kun sä oot niin pieniä tiedonmurusia siitä vastapuolesta, niin se tekee siitä työstä arvokasta ja tehokasta. Ja mulla on kanssa ehkä niin kuin yksi keskeisimpiä tavallaan asioita mun työssäni aina on ollut se, että mä haluan myös, että se on hauskaa se työ, eli huumoria ja sellaista lepposuutta ja small talkia ja kaikkea. Sitä mä kaipaan, koska mä en halua että todellakaan, että se tuntuu jotenkin vain työltä ja minä suoritan jotain tapaamista tai keissiä. Että sen pitää tuntua, että mä voisin olla töissä siinä firmassa, kun mä lähden niiden kanssa jotain yhdessä suunnittelemaan. Niin. Kyllä. Hei, mun on pakko kysyä sinulta vielä. Yleensä jos mä käyn johtajia sparraamassa niin viestintään tai ajatusjohtajuuden rakentamiseen, niin mä aina sanon sitä, että muista, että johtajana olet myös vastuussa viestinnästä ja tänä päivänä viestintä tapahtuu ennen kaikkea myös siellä verkossa ja se ei ole vaan sitä, että sä viestit ulkoisille sidosryhmille tai työnhakijoille tai niille asiakkaille, vaan itse asiassa se some, varsinkin LinkedIn, se on väylä viestiä sun omille työntekijöille. Niin ootko sä huomannut sellaista, että tuleeko sulle kollegat esimerkiksi vaikka puhumaan, että hei, niin tyli halaamaan sua vaikka ei koskaan ennen nähnytkään, ja onko sä tavallaan pystynyt vahvistamaan sisäisiä suhteita somen avulla itse? Joo, hyvin monipuolisesti, että mun mielestä kanssa niin kuin tehostaa sitä mun työtä johtajana, että tavallaan mä jaan sitä tietämystä ja ehkä teen mun arvoja tutuksi, mutta tää on niin hauskaa. Mä just rekrytoin meille ihan tosi hyvän tyypin, joka oli seurannut mua somessa ja sen takia päätyi hakemaan meille. Ja mä oon niin iloinen ja otettu, että tällaista sattumusten kautta tavallaan tapahtuu jänniä juttuja. Mä oon tosi iloinen, mä saan myyntitiimiin hyvän tyypin, että ai vitsi, tai liity siihen sisäiseen tekemiseen niin kuin sillä tavalla, mutta mä koen, että johtajan paikka on somessa, mä tiedän, että siitä tulee omat niin kuin juttunsa, että mitä sä haluat viestiä ja mitä sä pystyt viestiä ja kuinka siellä varmaan se kynnys on vielä korkeampi, jos sä oot toimitusjohtaja tai näin, mutta kyllä mä suren muun muassa just niitä toimareita, jotka ei näy siellä somessa tai korkeintaan jakaa jotain valmista sisältöä, että kun niillä olisi niin kuin miljoonan taalan paikka kertoa, että hei, missä me mennään, mitä me tavoitellaan ja mitkä asiat meille on tärkeitä, niin se on niin tehokas viestintäkanava, että mun mielestä siellä ei niin kuin missään roolissa voi perustella, että en nyt ole täällä näin, koska sitä ja tätä. Kyllä, siis ehdottomasti just mikä nousee tosi monesti, että ei ole paikkaa, missä, jos puhutaan vaikka isosta pörssiyrityksestä, niin ei ole paikkaa, missä toimitusjohtaja tulisi samalla tavalla välttämättä, jos esimerkiksi olet siellä perustyöntekijänä, niin kommentoimaan sun postauksiin ja käymään sitä keskustelua, kiittämään sua suoraan sinne tai nostamaan niitä oman organisaation jäseniä, että tavallaan niin näkyvästi muillekin. Että totta kai on sit yrityksen sisällä jotain palkitsemisseremonioita ja tämmöisiä, mutta se, että miten paljon paremmalta se tuntuu, kun ison yleisön edessä sä saat oikeasti kontaktin näihin tavallaan korkeampiin johtohenkilöihin, niin se on kyllä niin kuin todellakin semmoinen paikka, että siellä on ehdottomasti tuoda lähelle. Ja kyllä siis johtajan tehtävähän on myös olla sit siellä somessa tukemassa sitä sosiaalisen myynnin kulttuuria. Et ei voi olla niin, että sanotaan niin kuin myynnille, että hei, asiakkaat on monikanavaisia, nyt teidän pitää olla, ja sitten itse loistaa poissaolollaan, koska
Tästäkin oli kirjassa pieni otanta, koska Teemu ilolla sanoi aika, mä en muista ihan sanatarkkaan, mutta jotenkin niin, että että sä tavallaan sanot jengille, että menkää someen, mutta sä et itse ole siellä tukemassa, eli kommentoimassa, tykkäilemässä ja sparraamassa, niin se on vähän sama kuin sä antaisit myyjälle Excel-listan käteen ja sanoisit, että siinä on lähes soittelee. Että sä et tavallaan oikeasti tue sitä hommaa, niin se on tosi tärkeää. Me ehditään ottaa ehkä vielä 1-2 kysymystä, niin täällä on Marialta tullut kysymys, että kuinka moni tai kuinka muu lukee täällä myyntitiimi käyttää sosiaalista mediaa myynnin tukena. Et voisitko sä kertoa Greenstepin myyntikulttuurista tässä niin kuin somekontekstissa, että jos nyt vähän mietitään vaikka niin kuin modernin myynnin pelikirjoja, toimintamalleja, myyntiprosessiin, niin miten sulautunutta tämä social selling ja LinkedIn on jo teidän myyntikulttuurista? Kyllä se on mun mielestä tosi hyvällä mallilla, siis oikeastaan aika erinomaisellakin mallilla, ja mä väitän, että sillä on myös korrelaatio niin kuin inboundin kanssa, että me tulee niitä tarjouspyyntöjä, yhteydenottoja, että vaikka ne ei menisi sinne niin kuin henkilön omaan inboxiin suoraan, niin sitten se niin kuin tavallaan se firman nimi jää mieleen tai se palvelu, niin sieltä saa sitä, niin kuin muistaa sen, että meillä on hyvällä tasolla, meillä on tietenkin variaatiot siinä, että kuinka aktiivisia, jotkut on tosi aktiivisia ja toiset sitten vähemmän aktiivisia, mutta mä väittäisin, että kaikki vähintäänkin seuraa, mutta on siis monia aktiivisia ihmisiä, jotka käyttää sitä ihan myynnin roolissa. Yes, hyvä. Meillä alkaa aika vähän loppuun, niin mä haluaisin, että sä miettisit vielä, me tehdään pieni mainos tähän väliin, niin sä voisit miettiä Paula sillä aikaa, että jos ja kun tuolla on, mä katsoin äsken, että oli yhdessä vaiheessa yli 120 tyyppiä linjoilla, ja ihmiset varmasti miettii sitä, että jos nyt ei tavoittele kirjadiilejä ja puhujakeikkoja, eikä välttämättä niin kuin inboundia, vaan ehkä että oikeasti haluaisin nyt vaan aktivoitua, niin sä voisit vähän miettiä tuohon vinkkejä. Mä sillä välin muistutan kaikkia kuulijoita, että me olemme tällä klubilla jokaisen kuukauden ensimmäisenä torstaina aina iltapäivällä vaihtuvilla vierailla ja aiheilla, ja käykää tutustumassa osoitteeseen socialsellingsuomi.fi. Sieltä löytyy meidän kotimaan ensimmäinen Social Selling Suomi Forum live-tapahtuma, joka pidetään 5.9. niin käykää tutustumassa, ja 4.4. pidetään sitten seuraavan kerran tätä LinkedIn live-klubia seuraavan vieraan kanssa. Ja myös sieltä sivuilta, muista sieltä sivuilta löytyy meidän Social Selling, siis myynnin tilaa tutkimus. Aivan, käykää osallistumassa siihen. Tutkitaan toista kertaa kotimaassa sosiaalisen myynnin nykytilaa ja tuloksia. Eli jos olet myynnistä vastaava myyjä, yrittäjä, liiketoimintajohtaja, niin käy kurkkaa tutkimus ja kerro tuloksista, niin näitä paljastetaan sitten 5.9. Mutta hei, Paula, on ollut ihana kuulla sun tarinaa ja erittäin hyviä kokemuksia ja näkemyksiä. Muutenkin ihana nähdä sinua. Kerro vähän meidän kuulijoille vinkkejä vielä, että jos on asiantuntijaroolissa, ja nyt nimenomaan suoritetaan tämä niinku otsikon konteksti, että on se asiantuntijarooli siellä, niin mistä lähtee liikkeelle, mitä alkaa tekemään, kun haluaa LinkedInia haltuun, ja ehkä oikeasti vahvistaa sitä omaa osaamisen niin digitaalista jalanjälkeä? Joo, mä lähtisin siitä ekana, että mä listaisin muutamia aiheita vaikka sinne kännykkään, että mistä voisi lähteä postaamaan, mitä tulee ihan ensimmäisen mieleen, muutamia aiheita. Ja koska en minä tiedä, ehkä ihan hyvä asettaa tavoitteita ja hallitsee kalenteri. Mä laittaisin puoli tuntia kalenteriin ensi viikolle, että tuolla lähtee postaus ulos vaikkapa keskiviikkoaamuna vaikka 9 mennessä, eli kalenteroisin ja kirjoittaisin sen. Ja toki myöskin ottaisin kaverin ja kahvikupin siihen viereen, että hei, katso miltä tämä näyttää, näetkö jotain kirjoitusvirheitä, onko tässä jotain outoa. Että sitten jos on niin kuin tavallaan halusparralla, niin tekisin myös sen, mutta hyvin matalalla kynnyksellä lähtisin liikenteeseen. Ja ei liian korkeita odotuksia sille, että heti alkaa näkyä jotain isoja tuloksia, vaan se on just niin kuin lähtee jostain tekemään siitä tuttua, rutiininomaista ja lähtee tekemään, ei siinä muuta, tekemään vaan. Mun on pakko tähän kertoa esimerkki tähän loppuun vielä kaikille, jotka tämä liittyy tähän, niin tällä lähdet tavoittelemaan niin heti 10,000 katselukertoja. Mä usein kysyn ihmisiltä, että jos sulla olisi, teet niin LinkedIn-postauksen, ja jos LinkedIn-postaus saa 80 katselukertaa, niin onko se paljon vai vähän? Kerro sä, Paula, 80 katselukertaa LinkedIn-postauksella, onko se paljon vai vähän?
No varmaan riippuu. Itsellä ei ehkä ole sellaisia määriä enää, mutta siis joo, se on hyvä määrä. Eikö se ole jostain, mitä lähtee? Se on jostain, mistä lähtee, mutta usein yleisin vastaus tähän on, että tosi vähän. Eli jos me ajatellaan niin kuin tyypillistä odotustasoa, niin se on se, että me aletaan hakea niin kuin satoja tai tuhansia tai kymmeniä tuhansia. Mutta jos sä otat kontekstin sen, että sä seisot torin laidalla, ja torin laidalla on 80 ihmistä, jotka kaikki kuuntelee ja kuulee ja näkee sut. Se on yllättävän paljon porukkaa. Ja sitten ehkä toinen näkökulma, ei se ole se, että kuinka paljon sä saat näkyvyyttä, vaan se, että ketkä sua kuuntelee, ketkä sua seuraa ja ketkä sitoutuu ja miten ne sitoutuu sit sen sisällön pohjalta. Just näin. Ai että, tästä voisi jatkaa muutaman tunnin verran, mutta koska aika on rajallista ja Paulallakin on vielä varmaan työpäivää tästä vähän jatkumassa, niin tässä vaiheessa Social Selling Suomi kiittää. Kiitos Paula, kiitos kuulijat. Kiitos teille. Tässä ja nähdään linjoilla. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos. Hyvää päivän jatkoa. Moikka.